Siis on tosi lähellä, että mä hankkisin jälleen kerran uuden mikrofonin mun kameraan. Siis tää on joku sadas kerta, kun mä oon laittanut ton napin päälle. Mutta siis se on ihan niinku jonkun nanomillin yli ja se on niinku off-asennossa. Niin oikeesti, Rode. Ehkä olisi aika hankkia se parempi versio, vähän säästä siihen rahaa. Koska vaikka se on isompi, niin silti saatais vielä parempi äänenlaatu oikeesti. Ja ei tapahtuisi tämmöisiä ongelmia, että mä kuvaan joku 8 minuuttia tai klippi, kun meitä on kävelyllä ja tekee tuo laatukontentti ja sitten niinku tapahtuu näin. Oikeesti. Joo, hei, tervetuloa uuteen videoon, jossa taas mennään näin 5 aikaa aamulla ulkona sen takia, että ei noi unet kiinnosta, niin mennään nyt täällä ja harrastetaan hyötyliikuntaa. Ihan oikeesti niinku aamuulkoilut, nää on virkeitä, täällä on ihmisiä, niin sun ei tarvi huolehtia siitä, että kukaan niinku vaanilas olisi niinku nurkan takana. Siellä menee rusakko jossain, ette nähdä, sieltä menee. Tässä on niin hyvät lurit, ette nähdä. Siellä meni rusakko. Meitsi aamun vlogailuilla täällä näin kävelee. Siis porukka ihmettelee, kun kävelee kamera kädessä, että mitä helvettiä. Sitten kun porukka kävelee puhelin kädessä, niin ei ole mitään ongelmaa. Mutta meikä ajattelee, meikä totuttelee tähän. Kävellään kamera kädessä ihan missä vaan. Ja vlogataan my life. Tonne on tulossa joku uusi talo. Miksi teet kiinnostais se? Mä en tiedä. Mua kiinnostaa. Mikä talo, millainen rakenne, millaiset materiaalit, onko se moderni, millainen? Visualistika tonne kyllä kiinnostaa, että mistä se on tehty. Kattokaa mikä sää, aivan mahtava sää. Aurinko nousee meidän takaata ja kaikki menee hyvin. Hyvä aamu. Tänään mennään Ikea tiedoksi vaan kaikille. Jos me saatais tänään siihen mun pöytään vähän settiä ja saatais se mun koko setti oikeastaan valmiiksi. Kyllä sitä vielä pitää hioa, mutta mä ajattelin, jos nyt pääsis vaikka Ikea laittaa vähän rahoja. Mä en ymmärrä, mikä kuvaustapa tää on, kun porukka joskus kuvaa näin. Mä en tiedä, onks tää se niinku basic tapa. Esimerkiksi joku TikTok-video. Tänään tehdään, mitä katsoja valitsee. En sitä näe mitään, tai on shaishe. Mä aloitan se. Mikä on teidän mielestä mun kanavan paras video? Niin kommentoikaa tuonne kommenttikenttään. Siellä on valikoimassa vaikka kuinka paljon, mutta mikä on niinku se kaikista paras, mitä te olette tykänneet katsoa monta kertaa uudestaan ja uudestaan. Ja aina kun te päädytte mun kanavalle ja te näette se, niin te olette sellainen, tomma kato. Joo, kyllä tää aamu. Tää vetää vaan semmosen niinku hyvän fiiliksen. Mä en yhtään tiedä, mihin mä menen. Saatan olla, että käyn Prismassa, mutta muistan, että mä olin 4 kuukautta siellä työharjoittelussa tosiaan ja oli aika rankkaa olla siellä alkunaan, kun ei ollut tottunut semmoiseen työmäärään. Mutta sitten loppuun kohden se hanko tuntuu vähän niin kuin semmoiselta rennolta puuhalta. Ja oli itse asiassa ihan kivaa. Tykkäsin ja olisin voinut jäädä sinne. Mutta nyt kun jälkikäteen miettii, niin mä oon kyllä aika loppu jo tästä lukuvuodesta. Ja jos pitäisi joku näyttö vielä tähän loppukevääseen tehdä, niin no thanks, ei kiitos. En halua mitään näyttöä tehdä, koska mä oon ihan tarpeeksi kujalla jo nytte. Mitä tapahtuu? Että niin kuin missä mennään. Ja oikeesti mä tarviin sitä lepoa. Mä oon oikeesti ihan hemmetin väsynyt ja uuvuksissa. Niin auto. Alfa Romeo. En tiedä mikä malli joku. Niin sen takia olisi kiva päästä vaan sinne lomalle, loikulle, tekee teille kontenttia. Saisi se autokoltikin jossain vaiheessa. Hemmetä, kun sekin pitäisi hoitaa ja lämpää pitäisi kliinaa ja oikeesti mulla on hommaa ihan hemmetin paljon. Ja porukan tarvitse tietää sitä, mutta mä en itse tajua sitä, että mun pitää oikeasti niin keksiä joku rytmi siihen, että siis siihen, että niin mä saan mun elämän niin sujumaan, koska mä en saa sitä sujumaan tällä hetkellä. Siis kaikki jää tekemättä ja mä oon vaan siellä sohvan puolella. Se on, ei jaksa mitään, mutta siis oikeasti arkinen perusliikunta, hyvä ruokavalio, hyvät unirytmit, hygienia ja kaikki tämmönen vaikuttaa siihen, kuin hyvin sä jaksat. Skippaa ne kaikki. Mä oon vaan sellainen, ei safkaa, ei unta, painetaan vaan tehdä jotain ihan randomia. Ja sitten ei ole kuitenkaan mitään hyötyä mun lifeille. Sitten välillä niin ärsyttää ihan typerät asiat, mikä voisi olla joku linnun viserys. Välillä voisi olla vaan sellainen, että suu kiinni. I do what I do. Mä näytän teille nyt sen yhden paikan, missä mä kuvasin silloin jonkun My Day-aloituksen, kun mä menin kouluun. Se on nimittäin tässä pellolla legendaarinen mesta. Niin tuolta mä aina kävelin tonne. Ja mä tulin niinku tuolta tänne ja menin täältä tonne koululle. Kuka muistaa tän keissi, kun meikä duunas
ennen kouluita, jolla Canon PowerShot SX730HS semmoista pikselikakkamössöä. Se oli kyllä semmoinen farssikamera, mä olin vaan siellä kauhealla kiireellä. Olisi pitänyt ostaa saman tien se Canonin G7X Mark 2 maksaa sen 500, minkä myin. Ja sellainen, sillä tehdään video. Mut kyllä pakko sanoa, että Canon EOS M50, siihen Sigman 16mm linssi. Tässä on hyvät valotukset ja poltot ja muut. Sitten Rode VideoMic Pro. Sieltä nousee aurinko. Look in this. Wow. Tuossa on muuten se puisto, missä me oltiin mun tyttöystävän kanssa täysin nyt just. Miettikää. Täällä on oikeesti kylmä. Mä ajattelin, että mä olisin lähtenyt ulos vähän pidemmälle. Mutta onneksi en lähtenyt, koska metsä lähtee kohta takaisin himaan. Mulla aina välillä näissä videoissa ajatukset heittelehtii tosi paljon. Mä aina mietin 1000 asiaa, mitä mun pitäisi kertoa. Mutta oikeastaan mä pitäisi vaan kertoa se, että mulla on ollut vähän kaikkea sellainen stressi ja muuta. Ja mun pää on ollut vähän jumissa, ei oikein tiedä mitä tekee, milloin. Ja niinku liikaa asioita oikeastaan se niinku homma. Että niinku on liikaa sitä asiaa, mitä pitäisi niinku tehdä. Tai sitten se tuntuu siltä. Koska ehkä ADHD-ihmiseltä tuntuu siltä. Ja ADHD-ihmisellä myös, niin jos siellä tulee joku idea keskellä yötä, niin sen on pakko toteuttaa se. Jos mä haluan alkaa kuvaa video keskellä yötä, niin sit mä haluan kuvaa sitä, koska on pakko. Ja mä voin sillä mitään. Jos mun pitää siivota, tiskata, niin sit mä tiskaa. Jos mä en jaksa. Mä sekin johtuu siitä, että mä en jaksa. Saattaa olla osa ADHD:n syytä, että mä en ehkä jaksa, tuntuu liian raskalta. Niin sit porukka on vaan sellainen, että sä oot vaan laiska paska, niin en oo. Mä tekisin, jos mä jaksaisin, mutta vaan tuntuu liian rankalta. Niin iso taakka ja liian niinku raskas mulle. Esimerkiksi taas niinku astioinen tiskaus. Vaikka siinä olisi pari astia, vaikka se olisi kattila ja paistinpannu ja pari lautasta. Ei ne pari lautas ehkä siinä ole mitään. Sitten kun siinä on hemmetin iso paistinpannu ja hemmetin iso kattila ja se katon niin näyttää isolta. Niin se tuntuu kauhean niinku vaivalloiselta niinku tiskata se määrä. Tai sitten mä oon vaan niinku laiska. Se on myös hyvä syy sillä. Mut joo, metsi menee takaisin himaa, lämmittelee ja sellainen. No niin, nyt ollaan kämpällä, kello on joku puoli kuusi. Tytti saako herätä 10:00, jos itsekin heräisi siihen aikoihin. Itse tekisi mieli vähän mennä nukkumaan. Ehkä mä menen nukkumaan vähäksi aikaa ja heräänen sitten sieltä niin kuin aurinko näyttää paistamaan tuolta. Oho. Mä en varmasti päällä. Nää on näitä aamujuttuja, kun herätään kello 10:00. Mun päivän plääni meni ehkä uusiksi, mä en tiedä. En muistanut, että mä saan vasta rahaa huomenna. Ja mun ei tarvitsisi mennä tänään Ikeaan. En mä voi mennä Ikeaan, jos mulla on 2 euroa. Niin kun... Ei kai tässä mitään muutakaan. Fresh olo, ehkä yksi pillimehumatko. Fresh sokerit sieltä. Mä oon sieltä toi mangojäte. Mä aina jättelen kaikki tavaroitamme. Mun elämäntapa on se, että kun jonnekin mä menen, niin mä menen sinne saman tien. Niin jos mä oon vaan semmoinen, pakko päästä heti jonnekin, jotta mun ei tarvitse miettiä sitä koko päivää. Sitten kun joku valittaa sieltä, hankinnut joku helvetin aikataulun sieltä, ei nyt elämällä jotain ruveta. Se vaan pahentaa kaikki ne, ketkä niinku rupeaa valittaa mun lifeissa. Älä tee tota ja miksi sä teet näin? Ja vaan pahentaa mun olotilaa. Sitten mä oon sellainen, että eiks mitään saa elämässä tehdä. Let's do this. Nyt tosiaan mennään tyttöystävällä, kun mä teen koulutehtäviä siellä ja otan kameraa ja muita tarvikkeita. Niin joo. Ehkä mennään ikävää vielä tiiä, mutta joo.
se eka. Ja sitten painaa vai kuinka paljon? Painaa. Sitten mä mietin, että onko se nyt niinku pidempi. Että onko se niin pitkä, että sen pitää laittaa niinku tonne etupenkille vai? Aha, se menee. Hyvä. No, sehän oli easy. Se siihen ja... Easy. Vai mitä? Keltainen auto. Olkko! Arvotkaas mitä? Kun mä oon nyt laittamassa tätä mun uutta tasoa tohon, niin enhän minä omista mitään porakonetta. Se olisi paljon kivempi laittaa niin tuonne kiinni noin ruuvit, kun kädellä ruuvita ja vääntää ja sit se ei kuitenkaan mene sinne, sit siellä tulee semmonen paskakohta ja se ei ikinä enää mene sinne sen takia. Joten olisi kiva omistaa porakone. Ja mä en voi uskoa, että miksi kukaan ei myy torissa porakonetta, vai enkä mä vaan löydä sitä, tai ainakaan Saloseudulla ei kukaan myy porakonetta torissa. Mä sellainen, että jos se olisi halvalla, niin ostaisin kyllä. Eli uusi työtaso, tai siis niin toi päällinen, siihen saisi tommoset omat jalkansakin tonne noin laitettua ja omat juttunsa. Ja sit vähän tuo sohvalla on tommonen juttu, eli hankin. Mä oon tämmösen nähnyt jossain videolla, niin tämmönen tänne saa kaikki akut ja muut ja tilpetöritään. Duboot. Tosiaan tää lipasto. Tähän tulee läppäri päälle. Kaikkea kamaa sit sinne. Tollanen. Joku ihme. Se on vähän väärinpäin, mutta tollanen se on. Mut joo. Tonne se pitäis nyt sit saada kasattua. Ja tässä on hommaa. Onneksi mun ihana tyttöystävä päätti sanoa, että minä tulen sinun luoksesi. Ja mä olin sillä, että voitko auttaa mua, että mulla on ihan hemmetisti kaikki mun tiski ja kaikkea muuta. Ei sillä, että mä otan pelkästään tyttöystävän tiskaamaan tänne, vaan sen takia, että oikeesti mulle ei vaan riitä niinku aika. Ja sit kun täällä on kaikkea sikisoki, niin loppujen lopuksi mulla menee niinku hermot siihen, että täällä ei oo mikään kondiksessa ja täällä on vaan tiskiä. Nyt mulla on ihan hemmetinmoinen työmaa täällä. Täällä on tommonen hyllykkö, mikä pitäis saada koottua. Ja kello on jo 8:30. Tyttöystävä on tulossa tänne, mulla ei ole mitään välineitä oikeesti. Mulla ei ole kunnollisia porakoneita tai mitään muuta. Ja mun pitäis koota toi. Mä aion huomenna mennä kauppaan ostaa itselleni vihdoinkin miesmäisen porakoneen. Koska mä aion tehdä tästä kodista kodin. Jos mä aion asua tässä niin kauan, että mä muutan mun tyttöystävän kanssa yhteen, niin mun täytyy tehdä tästä kotiin. Ehkä sisustaa tän aivan uudestaan. Mä en tiedä vielä, mutta se ehkä saattaa mennä siihen, koska mä haluun niinku tänne semmoista elokuutta. Toi, että mulla on toi uusi työpöytä, toi päällinen, tossa toi puu, bambu, niin se tuo jo jotain virkeyttä tänne. Joten miksei sit tekis kunnolla koko homma ja sisustaisi tän aivan uudestaan. Siis koulunkäynti on mun mielestä ihan syöpää. Mä itse ensin käyn peruskoulu ja sen jälkeen amikseen. Ja amiksessa on kaiken maailman ytoja ja tehtäviä, mitä pitää nyt tehdä. Ja sit sä niinku ahdistut ja paskot housuus sen takia, että sua ei vaan niinku vois vähempää kiinnostaa niiden tekeminen. Ja sit sun pitää oikeesti tehdä niitä. Tällä kertaa mun pitäisi tehdä niinku semmonen tehtävä kuin tutkielmaharjoitus. Perehdy ensin tutkielmaan ja sen osiin. Lue testidiat huolellisesti ja tee ensimmäisen dian tehtävät. Seuraavat tehtävät. Lähteiden käyttö, mielekartta ja tutkielmaharjoitus liittyvät kaikki toisiinsa. Tee ne järjestyksessä ja palauta tehtävät ohjeistuksen alla olevaan palautuslaatikkoon. Tutkielman osa. Kansilehti, sisällysluettelo, johdanto, pääluvut, eli sisältöluvut noin 3-4. Lopuksi. Liitteet, jos on, lähteet. Mä en oo tänään koulussa, vaan mä oon täällä tekemässä tätä. Ei oikein oo motia. Joo, meikäläinen on tänään tiskon vähän astioita. Kävin suihkussa, ajoin mun parran pois. Ja sitten ajattelin vaan, että jossain vaiheessa pitää tehdä safkaa.
Sitten jossain vaiheessa pitää mennä tyttöystävään vastaan. Jossain vaiheessa olisi pitänyt ehtiä tehdä kouluhommia. Toi autokoulujuttu oli kyllä niin farsi. Se oli niin farsi, että mulla niinku räjähtää pää. Sitten mä laitoin yhteen kämppää viestiä, koska mä haluaisin täältä Salon keskustaan, koska Salon keskusta olisi paljon fressimpi mulle. Mulla on vielä tiskiä vähän, mutta mä mietin, että mä voisin tehdä jotain safkaa. Mulla on kermaa aika paljon. Siis mä ostin sitä 4 paketilla, eli mulla oli vielä 2 täällä, ne 2 meni eilen, mutta mä ostin 4. On lihapullia, jotka pitäis laittaa, niin kermalihapulla. Sitten mulla on tää, tuolla olisi pastaa, ja olisi rakettispagettiikin. Rakettispagettiin lihapullat. Mähän en oo mikään chef cook, mut siis sen mä tiedän, että kun jotain tehdään, niin se tehdään kunnolla. Mä ajattelin, mä paistan niitä lihapullia vähän sen, keitän pastaa ja sitten kermat sinne lihapullajoukkoon. Easy simple, jokainen vaan osaa. Nyt mä ajattelin, että mä lähden hakemaan mun tyttöystävää koulusta. Teen sitten vasta ruokaa, jos silloin nälkä, mutta se on luultavammin syödy siellä just, joten sillä ei ole nälkä. Mut joo, lähdetään hakemaan. Täällä on tällä hetkellä oikeesti kesä. Täällä on lämmintä. Ihan hemmetin paljon. Ja siis tää tuulee. Ja mut silti varmaan joku 20 astetta lämmintä. Ja it's fine. Koska ei tarvitse pitää mitään huppareja. Mä sain just äsken snapin tyttöystävältä, että ne on ehkä pidempään tänään koulussa kuin normaalisti. Joten ehkä mun pitää sitten keksiä jotain. Se sanoi, että tuu vastaan. Ja mä sanoin, että okei, mä tuun vastaan. Mä sitten meen vastaan. Pakko itsekin vähän ulkona saada happea siis. Mulla alkaa niinku pää räjähtää tuo kämpässä. Se on niin ahdistavaa oikeesti olla 4 seinän sisällä harmaassa kämpässä. Siellä ei ole mitään väriä. Ei mitään kivaa. Eikä muutenkaan mitään kivaa mun elämässä. Niin. Joo. Mulla on ollut tässä nyt pari päivää suunnitelmissa se, että ehkä jossain vaiheessa vielä updatea tämän mikin. Tää on hyvä, kyllä. Mutta se plussa on vielä paljon parempi. Ja se mikki sammuu silloin, kun kamerakin sammuu. Ja mulla on aika usein ongelmana tässä se, että kun mä kuvaan, niin sitten toi mikki jää päälle ja siitä menee akku. Outoa nyt, kun mä vaihdoin siihen sen ekan kerran jälkeen batterin, niin siitä ei oo mennyt akkua. Tai siis sitä batteria, mutta sitten olisi hyvä se, että voi käyttää battereita että akkua, jos niinku käyttää sitä. Se olisi hyvä siinä. Joo, mä oon nyt kävelemässä tonne koululle päin kyllä. Vaan miksille päin? En tiedä, meenkö sinne vai käydäänkö vaan ohi, mutta olen ainakin menossa sinne päin. Täällä on tosi lämmin keli itse asiassa tällä hetkellä, mutta sitten taas toisaalta ihan sopiva.